markkinoille. Ja nyt siis jatketaan Kiinan taloudesta ja yritysmaailmasta. Tosiaan tällä viikolla ollaan saatu lukea otsikoita Kiinan pörssipaniikista. Siellä on ollut iso romahdus. Mitä tämä tarkoittaa Kiinassa toimiville yrityksille ja yritysmaailmalle? Tästä keskustelemassa Shanghain suomalaisen kauppakamarin FPCS:n toiminnanjohtaja Oskar Helling. Hyvää huomenta. Huomenta. Tosiaan osakemarkkinat ovat käytännössä Kiinassa olleet paniikissa. Kesän aikana yli 1/3 osakkeiden hinnasta on pudonnut, sulanut pois. Mitä tuolla Kiinan osakemarkkinoilla nyt tapahtuu? No siellä on ehkä noin viime syksystä lähtien paisutettu tai ollut semmoinen osakeralli menossa, joka alkoi todennäköisesti tämän Shanghain ja Hongkongin pörssilinkityksen triggaamana. Ja siinä sitten on yksityiset sijoittajat hyvin pitkälle velkavivulla sijoittaneet nyt pörsseihin. Ja nyt se tuli aika rajusti ylös jo viime syksynä ja sitten keväällä jatko vielä rajummin. Ja nyt tässä viime kuukauden aikana on sulanut tosiaan pois jonkin verran. Ja nyt viime päivien sulamisen myötä niin ollaan ehkä palattu takaisin tonne vuodenvaihteen tienoille. Eli tänä päivänä ollaan vähän vajaa 3000 pistettä, kun aloitettiin jostain 2000 pisteestä, että kupla on puhjennut. Kaikki tiesi, että se on kupla, mutta nyt yksityiset sijoittajat ovat sitten vetäneet rahansa pois peloissaan. Niin siellä Kiinan hallitus on jo aiemmin auttanut, aina kun pörssissä ollaan nähty tämmöisiä isoja liikahduksia. Nytkin se laski korkoja, mutta ei ole enää pumpannut sinne rahaa. Onko nämä tämmöistä hätäapua vai ihan osa pitkäaikaista suunnitelmaa? Nämä koronlaskut ja varantovaatimusten höllentämiset, ne on ollut hyvin pitkälle ennakoitavissa. Niistä on ollut tietoa jo viime keväästä lähtien. Silloin jo analyytikot laskivat, että kesällä ja syksyllä tähän tahtiin tullaan sekä laskemaan korkoja että höllentämään pankkien varantovaatimuksia, jotka mahdollistavat niin kuin enemmän rahaa liikenteeseen yrityksille. Et ei se mikään elvyttävä, että se on ehkä ollut enemmän semmoinen, että otettiin nyt tilaisuudesta vaaria ja tehtiin just tällä hetkellä. Ja sillä toiveella, että ehkä se nyt vähän helpottaisi tilannetta, että saataisiin jonkinnäköistä tätä paniikkitunnelmaa vähän rauhoitettua. Eli siellä hallinnossa ei paniikissa olla vielä? Ei siellä välttämättä paniikissa olla, mutta kyllähän se on vaikea tilanne. Halutaan pitää kuitenkin yhteiskunta vakaana, eikä haluta, että liian moni henkilö polttaa näppinsä. Niin, itse olet asunut 8 vuotta Shanghaissa ja tosiaan luotsaat siellä paikallista suomalaista kauppakamaria. Niin millainen tunnelma siellä paikan päällä on tämän kesän aikana ollut, kun tosiaan se yli 1/3 osakkeiden arvosta on sulanut pois? No, mielenkiintoinen tunnelma, sanotaan näin. Ei se pörssi suoranaisesti yritysmaailmaan heijastu, koska tosiaan se on niin vahvasti yksityishenkilöiden dominoima verrattuna esimerkiksi länsipörsseihin, missä on asiantuntijoita ja salkunhoitajina. Mutta ehkä se enemmän sen niin kuin tunnelman kautta tosiaan, että ihmiset on hermostuneita ja ehkä ihmiset pelkää kuluttaa rahaa enemmän, koska se vaikuttaa kuitenkin tähän senttimentiin ja epävarmoina aikoina sitten ihmiset pistävät kukkaron enemmän kiinni. Niin, vaikuttaako tämä sitten välillisesti muun maalaisiin yrityksiin, muun muassa suomalaisyrityksiin, jotka toimii Kiinassa? Jossain määrin ehkä. Siis lähinnä sen epävarmuuden kautta. Suomalaiset yritykset toimii hyvin pitkälle tämmöisessä insinöörivetoisessa vahvoissa osaamisalueissa, jotka on enemmän niin kuin B2B-alueella, ei kovin vahvasti kuluttajabrändeissä. Ei se niin kuin sillä tavalla näy katukuvassa. Että ainoat suomalaiset kuluttajabrändit Suomessa on Finnair ja Marimekko ehkä tällä hetkellä. Niin tosiaan, itse olet aika sieltä yritystasolta tosiaan katsonut sitä Kiinan yritysmaailmaa. Millainen se on? Kiinalainen yritysmaailma. Hyvin dynaaminen ja nopeatempoinen. Siellähän on nyt kasvamassa esiin tämmöinen niin kuin yksityisen yrittämisen kulttuuri, joka on kasvamassa tämän niin kuin valtionomisteisen yritysmaailman rinnalle. Ja se
tietysti antaa haasteita Pekingille, mutta jos katsotaan minkälainen se yritysmaailma on verrattuna Suomeen, niin se mikä sieltä nousee vahvasti esillä on se päätöksenteon nopeus, mikä on siellä niin kuin moninkertainen verrattuna Eurooppaan ja ehkä varsinkin Suomeen. Niin, osaako suomalaiset yritykset sitten jotenkin mukautua siihen kiinalaiseen yritysmaailmaan vai onko siellä ongelmia? Kyllä mä luulen, että osaavat paikan päällä mukautua siihen ihan hyvin. Suurempia ongelmia ehkä tulee silloin, kun kommunikoidaan pääkonttoriin Suomen suuntaan, missä täällä ei välttämättä aina norsunluutornista ymmärretä sitä, että paikan päällä on niin temppo ja dynamiikka ihan erilainen. Ja että päätöksiä ei voida jättää pöydälle odottamaan yön yli tai viikonlopun yli, vaan että niin kuin, jos apua tarvitaan, niin pitäisi saada saman tien. Niin täällä totutaan aina tekemään suunnitelmat ja on 10-vuotissuunnitelmaa ja vieläkin sitä pidempään. Sekö ei Kiinassa päde laisinkaan? Ei. Kiinassa niin kuin on hyvin se temppo erilainen, että asiakas haluaa, kun hän päättää jotain, niin hän haluaa toimituksen jo eilen ehkä. Sen sijaan, että me lähdetään nyt miettimään. Meillä on Suomessa semmoinen ihmeellinen käsitys siitä, että päätös paranee odottamalla, että sitä hosumalla jotenkin, hosua ei tietenkään saa, mutta että nopea päätös on huono päätös. Ei se välttämättä ole niin. Kiinalaiset on hyvin taitavia ottamaan tilaisuudesta vaarin ja tunnistamaan tilaisuudet. Siinä missä me taas koetaan, että meidän täytyy suunnitella kauhean paljon ja sitten vasta lähdetään tekemään. Että kyllä se niin kuin voidaan lähteä tekemään ehkä vähän vähemmällä suunnittelulla kanssa, että voidaan lähteä mennä eteenpäin. Eli siinä on sellainen sudenkuoppa, mitä suomalaisyritysten pitää välttää. Mutta missä sitten onnistutaan? Missä onnistutaan? No sanotaan, suomalaiset ovat onnistuneet. Mä luulisin hyvin paljon tämmöisessä osaamisteknologian myymisessä. Me ollaan hyvin pitkälle tämmöinen insinöörivetoinen maa. Niin suomalaiset firmat, jotka on onnistuneet, on yleensä ollut juuri kone, metsäteollisuus ja tämmöinen muu tällainen niin kuin korkean osaamisen alueet. Siinä suomalaiset pärjää hyvin siellä. Jonkinnäköisellä erikoisosaamisella tullaan siihen tuotantoketjuun sisään. Se voi koskea niin kuin isoja firmoja, mutta hyvin paljon semmoisia pieniä firmoja on siellä myöskin, jotka voivat antaa niin kuin oman panoksensa. Kiina on valtava markkina-alue ja siinä on varmaan hyvin vaikea pienen yrityksen päättää, että mistä sitä aloittaa. Onko pienellä yrityksellä oikeasti realistisia mahdollisuuksia päästä Kiinan markkinoille? On. Siis ei se tietenkään helppoa ja pitää tietää suurin piirtein mitä tekee ja pitää rakentaa ne paikalliset verkostot sekä niin kuin jakeluverkostot siellä ja yhteistyökumppaniverkostot siellä. Mutta on niitä niin kuin mahdollisuuksia sinne tulla ja ehkä hyvä tapa on esimerkiksi meillä Shanghaissa on tämmöinen Finchi-niminen yrityshautomo, johon voidaan tulla hyvin pienellä riskillä katsomaan kuukaudeksi tai vuosiksi, miten Kiinassa toimitaan. Ja sitä kautta voidaan niin kuin harjoitella Kiinaa. Se on erittäin niin kuin riskitön tapa tulla Kiinaan, mutta totta kai pitää olla jonkinnäköinen esityö tehtynä, mutta ei sitä kuitenkaan sitä suunnittelua kannata niin kuin loputtomiin viedä. Että ennemmin parempi, että aloittaa ja oppii sitten matkan varrella. Ja parhaiten sen oppii tulemalla sinne paikan päälle katsomaan ja niin kuin rakentamaan sitä toimintaa. Niin mitkä on ne alat, mitkä vetää? Niin kuin sanoit, siellä on Finnairia, Marimekko, on isoja yrityksiä, Kone, Wärtsilä. Onko muita aloja, mitä ei ole vielä koitettu, mihin nyt kannattaisi iskeä? Hyvä kysymys. En tiedä. Mielenkiintoinen juttu on, että siellä mä oon nähnyt nyt ihan viime kuukauden aikana, on tullut suomalaista vettä, on ruvettu myymään. On tullut se on nyt ehkä vähän uusi juttu, mutta kyllä se hyvin pitkälle on just tämä erikoisosaaminen, insinöörivetoinen erikoisosaaminen. Meillä ei ole kauhean monta kuluttajabrändiä. Niin, Kiinan kasvulle pistetään aika paljon odotuksia täällä Euroopassa ja oikeastaan maailmanlaajuisestikin. Kiinan kasvuhan on pikkusen hidastunut sitä 10% 7%, mutta sehän on ihan eri planeetalta vielä kuin mitä Euroopan ja Yhdysvallan odotukset on. Mistä tämä Kiinan kasvu tulee? Mistä se tulee? Jatkossa se tulee mun näkemyksen mukaan tulemaan hyvin paljon tästä kaupunkilaistumisesta. Siellä on tällä hetkellä Kiinassa
vain reilu puolet väestöstä asuu kaupungeissa. Ja jos katsotaan näitä kehittyneitä talouksia, niin vastaava luku on semmoinen 70-75%, mikä tarkoittaa, että siellä on semmoinen 100-200 miljoonaa ihmistä vielä, jotka odottaa maalta kaupunkiin muuttamista. Ja kaikki nämä tulee haluamaan omat taulu-TV:nsä, omat asuntonsa, omat jääkaapinsa. Ja se tulee semmoinen, näiden kuluttajien tuleminen niin sanotusti online tulee kyllä jatkamaan sitä kasvua vielä mun nähdäkseni vielä pitkään. Se, että mun mielestä nämä länsimaiselta suunnalta asetetut odotukset Kiinan taloudelle on niin kuin vähän kohtuuttomia, että en mä nyt ihan näe, että on Kiinan vastuulla vetää globaali talous tai ehkä kannattaa jopa meidän niin kuin omaa eurooppalaista hyvinvointiyhteiskuntaa. Se, mitä siellä on tapahtunut, on, että tultiin alas jostain kaksinumeroisesta luvusta muutamia vuosia sitten, jolloin kaikki huusivat, että nyt mennään liian lujaa, tämä täytyy rauhoittua. Ja nyt ollaan 7%, eli ollaan tehty tasan se, mistä kaikki puhuivat, eli ollaan rauhoitettu talouskasvua semmoisen kohtuulliselle tasolle, ja tästä tullaan nyt menemään semmoista rauhallista laskukiitoa seuraavat 10 vuotta, jolloin ehkä niin 20-25 paikkeilla päästään jonnekin tuommoiseen länsimaiseen ihannelukuun johonkin 3-3,5% kasvuun. Eli mä veikkaisin, että tämä on täysin hallittua ja suunniteltua tämä talouskasvun hidastaminen, ei hidastuminen, vaan hidastaminen. No miten luulet ihan parilla sanalla, siellä kilpailu on kovaa ja kovenee niin kuin lähes tunti tunnilta. Onko suomalaisilla mitään mahdollisuuksia tässä kovassa kisassa? On. Ei vaan saa pelätä liikaa. Siis Suomella on hyvä maine siellä. Ja niin kuin monet on sanonut, niin Suomi on kokoaan suurempi Kiinassa. Se on, kyllä suomalaisena voi sinne hyvin mennä, eikä tarvitse yhtään hävetä. Ja kyllä kiinalaiset tunnistaa Suomen, tietää Helsingin, tietää Nokiat tietenkin, mutta Suomella on hyvin positiivinen maine ja kyllä Suomen nimellä voi ratsastaa, mutta totta kai me voidaan piiskata vielä Suomen maabrändiä korkeammallakin tasolla. Kiitos oikein paljon, Oskar Helling, vierailusta. Kiitos. Virtuaalilasieni piuha on irti, en näe mitään, pitää kysyä tulevaisuustutkija Risto Linturilta. Ja